Oulun taidemuseolla avautuu viikonvaihteessa valokuvanäyttely Talvivaarasta. Kainuulaislähtöisen kuvaajan Jari Arfmanin ajankohtainen näyttely koostuu kaivosalueen miljöövalokuvista. Arfmanin kuvat on otettu valokuvataidekonseptiin, jossa keskiössä ovat työ ja yritys. BART eli Business Art on valokuvataidekonsepti, jonka lähtökohtana on tehdä valokuvataidetta yrityksen tai organisaation omasta maailmasta. Työt voivat olla esillä neuvotteluhuoneissa ja auloissa tai ne voivat päätyä vaikkapa yrityslahjoiksi. Mä hain ne aiheet eli motiivit sieltä yrityksestä tai organisaation omasta elämästä ja toiminnasta, jolloin sillä taiteella on myöskin merkitystä niille ihmisille, jotka niissä yrityksissä ja organisaatioissa myöskin työskentelee. Myös Talvivaara-näyttelyn tilasi alun perin kuljettimia kaivoksille valmistava yritys. Arfmanin dokumentaariset kuvat ovat osa isompaa kaivoksille sijoittuvaa teossarjaa. Yrityskäyttöön ajatellut kaivoskuvat haluttiin myös Oulun taidemuseoon. Talvivaaran koko oli Kainuussa syntyneelle kuvaajalle erikoinen kokemus. Sehän on mittasuhteeltaan aivan hämmentävä. Siis sehän on mittasuhteeltaan aivan uskomaton. Että en mä käytännössä ollut uskoa silmiäni, kun mä menin sinne, että minkälainen se paikka oikeasti on. Löydänkin itseni isieni vanhoilta vaaroilta täysin muokatussa, raasti muokatussa teollisessa maisemassa. Eli siinä mielessään se oli mulle tietenkin ristiriitainen kokemus. Se oli kuin olisi laskeutunut Danteen helvettiin. Filmille tallennetut kuvat on otettu juuri ennen Talvivaaran ympäristöongelmia. Rajun ympäristömuutoksen dramatiikka ja kaivosalueen visuaalisuus kantaa hyvin Arfmanin kuvissa. Jos multa kysyt, että pitäisikö se kaivos sulkea, niin tietenkään ei. Mutta ei mulla ollut mitään. Mä työskentelen taiteena tässä konseptista lähtien ja se riittää mulle.